2 kilsaa tultiin. 200 ylös noustiin. Nyt noustiin tänne pilven keskelle. Melkein puolet koko osallistujakaartista oli tossa jonossa äsken tunkkaamassa. Mutta tässä on Jerkkämäki. Minä oon ottanut koktauspuita nyt. Aha. No okei, mene sä edeltä sitten. Laufst du? Nej. Tonne seuraavaksi. Oho. Alkaa jalas vähän tuntua. Sitten on reilu 15 kilsaa tullut. Joku 20% noususta takana. Pieni pudotus. Hallo. Jawohl. Dankeschön. Dankeschön. 2 tonnia taas korkeutta. 27 kilsaa tulee pian. 4,5 tuntia. Terve. Aha. Parempi katsoa tähän polulle. Näissä. Ei vittis astua tonne sivuun. Oh. 30 kilsaa lähenee ja 5 tuntia ja 2100 nousua. Täällä ollaan edelleen täällä korkealla parista. Ei mitenkään erityisemmin tunnu ainakaan häiritse. No niin, taitaa olla kisan korkein paikka tuossa edes nyt. Se on 2400 tai enemmän. 33 kilsaa. Mennyt jo 2,5 tonnia nousta. Joo, ehkä nyt vähän jotain alkaa tuntua. Hauskaahan tää on. Täällä on aivan ihana viileä täällä ylhäällä. Tuosta kun me tiputellaan 1400 alaspäin, niin siellä on varmaan kuuma. Voisi jäädä tänne. Huoltopiste. Tää on se sama, mistä käytiin ekana. Oh, Barry, please. Barry? You do. For the energy. Terve. Onko ok kävellä tästä? Ai, puolivälihuolto lähestyy. Hotelli 500 metrin päässä. Sauna olisi lämmin parin tunnin päästä. Ai. Ei muuta kuin vasempaan tästä ja yöhön asti vuorilla. Hei. Can help yourself.
Perfect. You need the water, electrolyte, Coke. Yeah, I'll eat first. No. Paljonkohan mulla meni tossa huolessa? 20 minsaa? 25, en mä tiedä. Ton vuoren vierestä 12 kilsaa alas Laaksoon. Sitten mennäänkin tonne ylös ja sit tonne ylös ja sit takaisin tänne. Nyt on vähän raskas masu. Ei ehkä ihan täysin pysty juoksemaan tätä 12. Tai en ainakaan pari ekaa kilsaa. Kyllähän se siitä lähtee. Tässä on tällainen ainakin 5 kilsa asfalttipätkä. Kyllä on puuduttavaa. Alkaa sattua. This way? Yes, this way. Yep. Thanks a lot. Bye. Oli niin kova vauhti tuossa asfalttipätkällä, että mä en pystynyt syömään. Siis ei se hirveän kova vauhti ollut varmaan normaali, mutta tähän lajiin. Sitten vähän loppui energiat. Huoltopisteellä piti vähän vetää liikaa nyt teille, että tulisi takaisin. Nyt alkaa tää tunkkausosuus tässä, niin toivottavasti pian helpottaa. Kyllä se siitä hauskaa edelleen kuuluu lajiin tällaiset pikkuset, pienet pahat olot. Ei edes okseta vielä. 2900 nousumetriä on takana ja olisiko tässä nyt 500 vielä tässä edessä. Pieni heikko hetki jatkuu tässä. Eikä energiat mennä nuupota tuonne. Eiköhän ne sieltä pian. Fiilis on hyvä. No nyt on rankka mäki. Kai se vähän jo tuntuu toi 60 kilsaa lihaksissa sitten. Tää on aika jyrkkä. Kai sen pakko vaan vetää 1 askel kerrallaan. Sitten voi nauttia kun tää on ohi. Mä en ottanut vettä tuolla edellisessä huollossa rakkoon, kun mä koitin, että siellä olisi vielä ollut ihan reippaus. Sehän loppui kokonaan äsken heti. Nyt se on varmaan vielä tunti huolta ja mulla alkaa vesi loppua. Tai nesteet siis kokonaan. Se ei oo kiva juttu. Siis joku jamppa tuli just tossa maastopyörällä vastaan aivan täysin. Tällaisella polulla. Mä sanoin sille, että se on hullu. Se sanoi, että mä oon hullu. Sitten se sanoi, että se kuolisi, jos se tekisi tän jutun. Mä sanoin, että mä kuolisin, jos mä tekisin sen jutun. Se oli hyvä kohtaaminen. Dankeschön. Ui. On tiukka. Onneksi mä sain sitä vettä tästä. Se helpottaa. Mä oon ihan tyytyväinen sit kun tää mäki on loppu. Sitten mennään alas ja samanlainen uusiksi, vähän pienempi. Tulee nyt tähän polulle. On ollut paha nyt kyllä tässä. Todellakaan. Yes. 71 kilsaa. Huoltopiste. Oh, perfect. Ai. Can I get one, please? Yeah. I was like, that doesn't look good. Yeah, exactly. Yeah, I underestimated how much I need. Isotonic, yellow drink? Yeah. Oh, dankeschön. Kleine Decke?
niin varmaan taas 20 minsaa kyllä huolella. 3 tyyppiä meni mun ohi. Oli pakko vetää niin paljon ruokaa ja juomaa kun vaan pystyi. 900 metriä alaspäin. Katsotaan pääseekö pois pilvestäkin. Uppaa! Nyt on kyllä hieno polku. Tää vaarallisin tähän asti siis kyllä kans. Tää on ihan täynnä juuria. Tässä on aika iso toi pudotus. Jos tosta kaatuu, niin siinä kyllä sattuu. On sinne matkaa. Yeah. Whiskey cola? Yes, please. We have no here. No. See you later. See you. Ciao, grazie. Have fun. Yeah, you too. And good luck, yeah. Pimeä. Nyt on lasku tohon kylään ja sit viimeinen iso nousu. Nestehukka on kova, mutta ei se ole vielä haitannut silleen liikkumista. If I'm too slow, you just pass. Yeah, same. Do not wait for me. 100 nousua enää jäljellä. On tää kiva. 1.6 kilometers. It's average 20%. No, 150 jäljellä. Mä en tiedä. Loppuuks energiaa? Pitääks oksentaa? Ei oikein mennä imetyä. Aika nopeeta. That was one of the toughest things I've done. Is there an aid station? They said yes. So let's see. You need to be somewhere here, no? I think so. 5000 nousumetriä takana. 87 kilsaa. Jotenkin tuntuu, että tää ei lopu koskaan. Niin siinä se on. How can I help? Okay. Same again? Yes, please. Oh, do you have soup up here? How are you? Yeah, no. That was tough. Joo, tää alamäki onkin kiva, kun täällä on niin kova sumu, että ei meinaa nähdä ton valankaan kanssa mitään. Mutta on tää silti kivempi kuin ylämäki. Yksi mäki vielä odottaa. Se kyllä jännittää, kuinka energiat loppuu ja mitä kaikkea tapahtuu. Aha, heiluu, heiluu, heiluu. Viimeinen mäki. Tässähän menee siis varmaan 40 minuuttia. Aika kova pauhu tää. Viimeinen huoltopiste takana. Söin paljon, join paljon. Nyt 300 metriä nousu. Todella jyrkkä kuulemma tämä. Ja näköjään on. Viimeinen ylämäki.
suoritettu. Jos näytti olevan 2 tyyppiä mun edestä, niin kai mun pitää ne ohittaa nyt sit vielä, kun tänne asti tultu. On tää kyllä touhu. Rakot vähän iskenyt kans päältä. Se on hyvä. Jotain muutakin ajateltavaa kuin pelkkä jano ja yleinen kipu ja väsymys. Sitten on varmaan jyrkin lasku. Mitä täällä on? Jes, 100 täynnä. Tasa 19 tuntia. Oho. Kello on viitteeli 1. Olisiko tehty mennä 4 kertaa? Tai jotain sellaista. Hämmätä. Haha. Well done, Thomas. Great. Really get the right idea. Kato, te ootte täällä. No niin, miten meni? No, oli tää mun elämäni niinku toisiksi paras. Kanarialla oli se Alppi yskää tuttu. Kanarialla oli sellainen, että ei oikein mitään ongelmia. Nyt tuli vähän nesteytyksen kanssa. Muuten oikein hyvin. Jakso juosta loppuun asti. Hyvä. Mites vauhdinjako ja muuta? Kaikki hyvin. Koko matka meni hyvin. Kaikki, joo. Joo, tässä lopussa mä ohittelin aika monta vissiin. Niin. Onneksi olkoon. Kiitos, Mahtava kiitos. Suoritus. Kiitos, mä ajattelin, että te ootte mennyt nukkumaan ja hyvät kuulostaa. Der Atem geht im Takt der Welt. Ein Schritt, ein Schlag, das Herz befällt. Die Spur im Grat, der Fels ist nah. Die Spur im Grat, der Fels ist nah. Weit unten liegt die Welt so klar. Hola di di dia, hola dio, hol dio. Der Wind in mir, die Freiheit so. Hola di di dia, der Gipfel ruft, ein Echo steigt aus Berges Gruft. Kein Stillstand hier, nur reine Kraft, ein Trank aus Licht, der Geist erschlafft. Die Höhe brennt, der Blick ist weit, die Höhe brennt, der Blick ist weit. Vergessen ist die schwere Zeit. Hola di di dia, hola dio, hol dio. Der Wind in mir, die Freiheit so. Hola di di dia, der Gipfel ruft, ein Echo steigt aus Berges Gruft. Im Stillen schwingt das weite Rund. Kein Laut verlässt den stolzen Mund, bis das Verlangen wieder bricht im hellen Schein vom Sonnenlicht. Mikä tää joki on? Aare. Aarrejoki. Aare. Sveitsissä. Ytterre. Aina me mennään Berniin tässä jokea pitkin. Mistä? Mikä paikka tää oli? Thun. Kuinka pitkä matka? Joo, sitäkään mä en tiedä. 30 kilsaa. Aina päätetään jotain lähteä uudestaan. Berges
monta kertaa. Suoraan tuohon tolkkaan, niin sanot, No niin. että ei saa mennä. Ai niin joo, siitä ei poistu. Ei mennä siellä. Otetaan yritetään. Varma melo! Nyt me mennään suoraan tuonne kiville. No niin, vetäkää se nyt.